Mestis. Hockey League. Ottelun jälkeinen lehdistötilaisuus. Tervetuloa siis tänne media ja valmentajat. Hermes tänään 4-1 vahvempi tulostaululla. Semmoinen lukema Pasi Räsänen, Sapkon valmentaja. Te olitte ensimmäisen erän kuskin paikalla ja toinen erä. Sitten, oliko se ratkaisu erä vai missä vaiheessa tuntui, että ratkaisu tapahtui? Mun mielestä me oltiin koko peli kyllä kuskin paikalla, mutta tuommoinen määrä luodaan maalipaikkoja, mitä meillä tuossa pelissä oli, niin kyllä niistä pitäisi enemmän maaleja tehdä kuin ainoastaan rankkarista yksi. Että kyllä meillä riittävä määrä, mutta kaikki kunnia Hermekselle, puolustivat erittäin hyvin kakkoskiekolta meidät pois ja ei päästy niitä lyömään sisään. Että ei tuossa hirveästi voi poikia tukistaa, kyllä pelattiin hyvä jääkiekko-ottelu tänään ja olisi ansaittu enemmän kuin 0 pistettä täältä näin, että mun mielestä joukkue pelasi niinku ihan hyvän pelin lukuun ottamatta maaleja ja sitten pari virhettä yli kaverin ylivoimalla, niin 2 alivoimavirhettä tehtiin ja oltiin käyty justiinsa tänä aamuna ne pois sieltä, mutta niin vaan se muisti oli yllättävän lyhyt meidän puolustajilla, 2 virhettä siinä ja niistä ne maalit, että taas vastaavasti omasta hyvästä ei saatu mistään, eikä saatu kyllä 5-5 pelistäkään mistään sisään. Että kaverin maalivahti ihan loistava tänään, huippupeli, mutta siihen mä olisin kaivannut enemmän munaa siihen maalille menoon, että olisi saatu ne irtokiekot lyhyä sisään sieltä. Mutta onnittelut kotijoukkueelle, pelasi kurialaisen puolustuspeli. Kiitos. Joo, kiitoksia. Te jatkatte sitten Jyväskylään. Me jatketaan sinne. Sinne siis. Sitten Lempäälään jatkava Hermes. Onnittelut Pupi Karhula. Nyt tuli se vieras kotiin voitto, niin onneksi olkoon siitä. Joo, kiitos. Tietenkin pisteet lämmittää, mutta ehkä ei toi tyyli sinänsäkään. Että Sapku oli kyllä tänään hyvä ja erittäin energinen ja me oltiin kyllä varmaan tuo ensimmäiset ainakin 40 minuuttia niin vähän telineissä ja fyysisesti ja henkisesti tuntui, että joutui eniten kyllä tällä kaudella koko ajan pumppaamaan tuossa niin kuin jätkeä ja tuntui, että ei oikein saanut ilmaa sinne millään ja ehkä se näkyy hyvin kyllä ekassa ja tokassa erässä sitten, että me kyllä vaikka oltiin siellä puolustuspaikoilla, mutta kyllä me aika hölmösti välillä puolustettiin ja varsinkin noita kaverin suoriakin hyökkäyksiä, että ei oikein merkkailtu miehiä, että ehkä se oli sit siitä, että ei ollut ihan jostain syystä valmistautuminen meni vähän vihkoon. Mutta täytyy kyllä sanoa edelleen, että kyllähän kaverikin oli tänään hyvä. Että kolmanteen erään sitten onnistuttiin onneksi saamaan vähän rivejä kasaan ja mun mielestä se oli meiltä niinku se paras erä ihan selkeästi ja nousujohteinen. Mut vähän jo keskusteltiin tuossa kopissakin, että ihan tälleen nyt voi 40 minuuttia pelata ja luottaa, että veskari ottaa kaikki. Että kyllähän se aika hyviä koppeja tänään otti. Että iso kiitos Godlalle, että saatiin pisteet. Niin lähemmäksi 40 torjuntaa oli Godlalla, niin siinä jossakin vaiheessa tuntui, että Godla varmasti oli se muuri siellä. Joo, kyllä se alkoi siinä aikaisessa vaiheessa, että se tuntui, että sillä oli kyllä tänään todella hyvä päivä. Toivottavasti jatkuu. Toivottavasti jatkuu, että oli alkukauteen hyvä, nyt ollut vähän semmoinen sumantovaihe, niin toivottavasti nyt tuolla tasolla, kun pystyy pelaamaan, niin mikä siinä se kärsii aina näköjään muutaman tai näköjään useammankin virheen tehdä. No mikä tänään ratkaisi ja teki teistä sen voittajan? No varmaan nyt ensinnäkin toi veskaripeli, niin. Että olihan se niinku huikea ja YV tietenkin sitten isossa osassa, että varsinkin se eka YV-maali oli tärkeä, me ei oltu oikein hirveästi saatu silleen mitään ehkä sitä ennen aikaiseksi, siitä maalia heti seuraavaan vaihtoon sitten vielä, ehkä siinä kaveri vähän nukahti, kun me saatiinkin se ehkä yllättävää johto siinä, niin se oli tietenkin tärkeä ja taas ratkaisumaali tuossa, niin 3. maali YV:llä, niin siinä kai ne peliratkaisut oli sitten. Ja huomenna lisää sitten, teillä on hyvä sauma lähteä nyt sitten Lempäälään hakemaan lisää voittoja, tärkeä peli Lökiä vastaan. Joo, on tietenkin, niin kyllähän nämä on meille aika lailla kaikki tärkeitä tässä, mutta totta kai toi Lekikin on tärkeä peli, että hyvillä mielin tästä, kyllähän tämä meille antoi niin kuin, silleen, tulos antoi hyvät lähtökohdat ja ehkä toi tuossa 3. erästä semmoisia asioita, mitä kannattaa kyllä huomiseen ottaa mukaan.
Kiitos molemmille valmentajille ja hyvää jatkoa.